miesten runkosarjan, miesten superpeskisen runkosarjan ottelu siinä Jymyssä-Talarina, kun nyt on päättynyt täällä kotijoukkueareenalla kotijoukkueen voittoon jaksoin 2-0. Lehdistötilaisuudessa meillä on paikalla vieraiden ykkönen Manu Haukkala, kotijoukkueen ykkönen Jukka-Pekka Vainionpää, pelinjohtajat Risto Ojanperä ja Antti Piuhola. Tässä on, voisiko sanoa, vähän niin kuin vietetty ilta pesäpallon parissa. Numeroiden valossa tiukka ottelu, se oli sitä myös tilastojen valossa. Manu Haukkala, teillä oli hyvä taisteluilme, kun tulitte peliin. Ja hetken aikaa tuota ekajaksoa hallitsittekin. Mistä sinun mielestäsi jäi kiinni, ettei pisteet matkaneet tänään alle? No joo, ekalla jaksolla kyllä taisteltiin hyvin ja siinä oli tosi hyvä fiilis. Siinä oliko se 2-0 meille tilanne vai mikä oli. Sitten no, molemmilla joukkoilla oli tänään sisäpeli kyllä tosi tukos, mistä kertoo noin kolmas tilanteekin. Mutta siinä sitten Jukkis löi hyvällä lyönnillä 4 pinnaa siitä. Siitä tuli sitten sen jakson ainoat juoksut vastustajalle ja ei sitten pystytty sisällä itse vastaamaan siihen. Ja no toisella jaksolla sitten, no sisäpeli tökki kyllä pahasti. Siihenpä se ei sitä jaksoa voi voittaa, jos löi 0 pinnaa. Millaisilla asioilla voititte purkaa tuota sisäpelin toimimattomuutta? No, nyt tuohon en oikein osaa vastata. Siinä tuli niin paljon kaikkia merkkivirheitä ja kaikkia tuollaisiakin älyttömyyksiä, että en tiedä oikein mikä siihen olisi auttanut. Ihan oltaisiin niinku pelattu sitä peruspeliä, niin sekin olisi jo auttanut, mutta kun nuo merkkivirheet söi jo aika paljon. Oman joukkueen pelaamista. Vähän lyöntijärjestystä muutettiin, mutta sekään ei tainnut siihen hirveästi auttaa sitä. No ei näköjään. Ei kehdannut 8 ja 9 vaihtaa toisinpäin. No, oma pelisi oli kuitenkin ainakin ulkopelien osalta ja myöskin sisäpelissä aika hyvää tänään. Siihen voineet olla tyytyväisiä. No joo, ihan kohtalainen suoritus. Selvä, kiitoksia. Mennään sitten Jukkikseen. Harvoin. Harvoin peliä on oikeastaan ratkaistu 2 lyönnillä, että tuo ensimmäisen jakson läpäri ja sitten toisen jakson läpäri myöskin olivat varsin merkittäviä. Molemmat voittojuoksujen lyöntejä. Oliko ne paikat kuinka tarkkaan katsottu? No se eka jakson lyönti, tai se oli katsottu paikka, mutta toisella jaksolla se oli aha-elämys lyödä siihen ja se onnistui. Olihan tuo muuten peli aika erikoista. Niin, tilanteita ei hirveästi ollut, mutta sitten niistä vähistäkään tilanteista niin tuntui, että kotiutukset eivät tänään oikein muilla kuin sinulla tuntuneet onnistua. Niin, no en mä tiedä. Siinä tuli oikeastaan läpäreillä ne. Ei yksittäisiä juoksuja yhtäkään. Aina tuli ensin läpärillä, mutta silleen ei ollut niin hyvin mailassa kuitenkaan, että siinä vaan tuli hyvään paikkaan 2 lyöntiä. Mutta en ole tyytyväinen kyllä. Osaatko yhtään selittää, mistä se mahdollisesti johtui? Koska nyt ei tänään tullut muultakaan joukkueelta sulle sitten hirveästi tukea tuossa kotiutustilanteessa. Oli varmaan liian hyvä keli. Pehmittikö tuo lämpö miehiä? No, en mä tiedä, voiko olla liikaa yritystä tai en mä osaa oikein sanoa, mutta ei vaan, ei kummallakaan oikein nasa. No tässä pikkuhiljaa mennään kohti pudotuspelejä. Tuntuuko se vielä missään? No kyllä nyt pitää vielä keskittyä ihan täysin näihin runkosarjan peleihin. Sitten vasta ruvetaan miettimään niitä vähän lähempää. Selvä. Päästetään pelaajat loppuverkkaamaan, yes. Niin mennään kuuntelemaan pelijohtajien viiltäviä analyyseja tästä. Risto Ojanperä, sisäpeli ei tosiaankaan tänään tuntunut ruuaavan mitenkään irtonaisesti. Millaisilla asioilla hait siihen avauksia? No, mennään sitten tuohon jotenkin positiivisesti. Niin ulkopelissä me pelattiin tänään niin eka jaksolla, niin jo toisen kerran täällä hyvin. Että saatiin kuitenkin, on vastassa niin kovalyöntinen porukka, niin tosi tyytyväinen siihen ensimmäisen jakson tekemiseen, mitä tuolla oli. Toki ei kaveri ollut ihan parhaimmillaan, mutta silti oltiin niin kuin voitos kiinni. Ihan niin kuin täysin voitos kiinni. Sitten yksi lyönti joka meni läpi, niin ratkaisi sen ja taittoi meitä niskan. Olihan meillä vuoropari siinä aikaa vielä tehdä, mutta se taittoi. Ja jos ensimmäisessä vuoroparissa mehän saatiin hyvin tilanne, me saatiin kuolleeton ajo ja ei mennyt niin kuin tarkoituksella lyöty Elmerin liedolle niitä lyöntiä, mutta kun jos pannaan Elmerin ja vieressä olevan kaverin tosin sauma kahtia, niin kyllä ne piti mennä niin kuin sen toisen kaverin puolelle, mutta nyt ne meni Elmerille ja
se tuolla pallovarmuudella tekee niistä pallon, että tuota, niin siinä oli niin kuin hankala. Meillä oli kuitenkin 8 tilannetta niin meidän ykköskotiuttajilla ja me ei saatu niistä kotiin, että kyllä niin kuin me epäonnistuttiin siinä kotiuttamisessa. Eikä se ole pelkästään aina sen lyöjän vika, vaan se on niin kuin se kokonaisuus, mikä merkki ja millä otetaan kotiin ja kaikkea tällaista. Ja se sitten niin kuin vaikutti siihen, että tuo toinen jakso oli, niin se ei olisi auennut muuta kuin läpärillä tänään. Ja sitten kun niitä läpäriä yritettiin, niin ne oli tuolla aivan niin kuin näitte. Että niin, se tavallaan niin kuin se söi sitten sieltä ja sitten tuli merkkivirhe toisella jaksolla mukaan. Ihan uskomattomia virheitä sillä lailla, että ja kun se tulee kautta linjan pelaajille, niin kyllä tuossa lopussa jo niin kuin miettii sitä, että mitä tekee, kun meillä on seuraava peli on lauantaina, että mitä tässä nyt tehdään nämä seuraavat päivät, että pitääkö tehdä niin kuin ennen vanhaa, että heitähän vinkkarit ja räpylät pois näköpiiristä vai pitääkö reenata pari päivää. Tosi vaikeita tilanteita tällä hetkellä. Peli pitäisi saada auki ja tämmöisenä näitä. Sillä on paljon hyvää, mutta kun se syö sitten se peli sen, että en mä nyt niin kuin ihan päätä pensaaseen paina, että kun muutama perusasia, mihinkä Manu viittasi, että jos muutama perusasia tulisi kuntoon sieltä, niin sitten se meidän peli olisi parempi. Ja sillä sitten kykenisi niitä pinnoja napsimaan. No joo, ja saisi sitä peliä auki siellä, että kun ei meillä nyt sitä niitä juoksua niin kauheasti lyödä, että me tarvitaan siinä aina joku semmoinen pikku pommi ja muuta. Ja niin tämmöisessä pelissä, kun pelataan ihan muutaman juoksun peliä, niin nuo yksittäiset läpärit taitaa olla aika kovia sanoja. No on joo, ja sitten nimenomaan se yksittäinen juoksu siinä, että olihan siinä, kun tuli se kunnari 2-0, niin keskipetäjälle sanon, että jos vähänkin kuvio on sellainen, niin otetaan vielä kotiin, niin Haukkala Mikko alkaa huutamaan kopparin paikalta, että ottaa vielä kotiin muuten tässä, niin tavallaan, että jollakin tuohon tyhmällä saisi sen yhden juoksun lisää sieltä sitten, mutta se on nyt tätä, ja tässä valmistaudutaan kovasti noihin sitten syksyn peliin. Aivan. Hyvä, kiitoksia. Antti, voin joitakin noista Riston lausunnoista niin tavallaan toistaa myös oman joukkueen pelistä. Että no joo, ulkopelihän oli hyvä, että jos lähdetään niin siitä, että siellä ei tullut nyt semmoisia virheitä, mitä tuli esimerkiksi Kiteellä, ja ettei niin tilanteita anneta käsistä, ja tuonne jakso nollille, niin se jotakin hyvääkin on tapahtunut. Sisäpelissä yhtäkään merkkivirhettä ei tänä päivänä tullut. Se on niin kuin ennalta, tai ei ole kovin monta kertaa tänä vuonna tapahtunut. Mutta sitten taas, jos mennään siihen, että mitä lyödään milläkin merkillä, niin sitä voidaan keskustella aika pitkän kaavan kautta. Mutta meillähän on koko aika. Joo. Melkein oikeastaan voi sanoa, että melkein joka vuoro tuli joku semmoinen, missä jätin nollille, niin joku semmoinen lyöntivuoro, että se tuhos sen vuoron totaalisesti. Että jos on 3-4 lyöjä jäljellä ja nolla palo, niin lyödään koppia. Ja kahden taisi tulla 3 palon lyöntivuoro yksi taas. Ihmeellisiä asioita tapahtuu pelin sisällä, mutta 3 pinnaa, kukaan ei loukkaantunut. Tiivis pelitahti, niin se on pääasia. Hyvä. Eiköhän tässä ollut tällä kertaa. Kiitos. Kiitos.